Hei! Tänään mä haluaisin puhua vähän sellaista pienestä asiasta kuin rakkaudesta. Ja vielä tarkemmin sanottuna siitä, että miksi me koetaan rakkautta tai milloin me koetaan rakkautta. Ja jos sä nyt ajattelet, että no milloin sä koet rakkautta, niin sitten tulee sellaisia, että joo, kun mun puoliso halaa mua tai puoliso siivoo jälkeensä tai äh, kun mä näen mun lapsen tai niin kun haista mun koira. No en mä teen haista koiraa, mutta leikin mun koiran kanssa, haista mun lapsen vastasyntyneen vauvan tukkaa, silloin mä koen rakkautta. Mutta oikeasti sä koet rakkautta, sä, kyllä noissakin hetkissä koet rakkautta, mutta se syy, että sä koet rakkautta on se, että sä ajattelet rakkaudellisia ajatuksia. Sä oot valinnut noissa tilanteissa, tavallaan, et, et välttämättä niinku supertietoisesti, mutta että niinku, sä olet tottunut ajattelemaan näistä asioista rakkaudellisia ajatuksia. Ja Ehkä kun itse on alun perin kuullut sen, että Ai, miten niin, että aivan omat ajatukset luo kaikki mun rakkauden tunteet, niin siinä tuli vähän sellainen fiilis, että ajaa, että onko tämä kuviteltua, niinku, että et mikä olisi tosi rakkaus, että niinku, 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 et, jos tämä on kaikki keksittyä, niin, niin onko se sitten totta se rakkaus? Mutta se rakkauden tunne, sehän on meidän sisällä oleva. Et, niinku, se on meissä sisäänrakennettu tunnemekanismi, ja se on äärimmäisen totta, se on äärimmäisen oikeeta. Ja normaalioloissa, silloin kun sä koet sitä rakkautta, kun sä katot sitä puolisoa, ja se herättää sun se ajatukset, että oi toi on mun rakas mies tai vaimo, niin, ja sä koet sen rakkauden tunteen, niin, niin ei se ole se kohta, missä kannattaa pysähtyä ja miettiä, että Aa, tämä oli vain ajatukseni rakkaudesta, vaan se on se kohta, että ai, minä koen rakkautta, minä, minun on helppo rakastaa tässä hetkessä, minun on helppo kokea sitä, vastaanottaa sitä rakkautta, olla siellä rakkaudessa. Mutta siinä kohtaa, kun sä et koe sitä rakkautta, siinä kohtaa, kun sä koet, että sua ei rakasteta, joku ei rakasta sua, joka sun mielestä pitäisi rakastaa sua, tai et itse koe enää jotakuta kohtaa rakkautta, koska se toimii esimerkiksi tietyllä tavalla, niin se on äärimmäisen hyvä kohta pysähtyä ja hahmottaa se, ymmärtää se, että se, mitä se toinen tekee, niin se ei, sillä ei ole mitään tekemistä sun, tai tavallaan mitään tekemistä sun rakkauden kanssa. Tai se ei määrää, se ei määrää sitä, että tunnet sä rakkautta vai et. Se olet sinä itse, joka määrää, että koet sä sen rakkauden tunteen vai et. Ja mä oon kyllä ollut elämässä tilanteessa, missä, missä ihmiset niin kun jälkeenpäin, ihmiset ovat vakuuttaneet ja vannoneet, ja jopa sillä hetkellä vakuuttaneet ja vannoneet, että he kokevat rakkautta mua kohtaan. Eli toisin sanoen, että katsovat mua ajattelevat rakkaudellisia ajatuksen, tuntevat sen rakkauden tunteen ja jotenkin kokevat sitä mua kohtaan. Mutta koska mun oma ajatus maailma on ollut vähän vinksallaan, niin syystä tai toisesta se, että toinen sanoo, että mä rakastan sua, niin se ei ole herättänyt sitä ajatusta, että oo, oh, tuo rakastaa minua, josta olisi tullut se rakkauden tunne, vaan se on herättänyt ajatuksia esimerkiksi, että oh, tuo valehtelee. Tai tuo ei jos tuo tietäisi, kuka minä oikeasti olen, niin se se, hän ei, hän, ei rakastaisi minua. Eli ja hän nyt vaan rakastaa jotain feikki minää, mutta ei sitä oikeita minää. Ja, eli jälleen kerran rakkaus, rakkauden tunne on jälleen kerran vaan yhden ajatuksen päässä. Se on se ajatus, että joskus se ajatus voi olla se, että jos joku toinen sanoo, että, tai tunnette, että kukaan ei rakasta mua, niin on se ajatus voi olla, että niin, mutta mä rakastan itseäni. mikä herättää sen rakkauden ajatuksen. Tai ajattelette kaikkia niitä ihmisiä, joita te rakastatte. Miettimättä ilman sitä lisäajatusta, että niin, mutta se ei rakasta mua takaisin, niin se erä, mutta vaateltavaa, että miten paljon te rakastatte, mikä siinä ihmisessä on niin rakastettava ihanaa, niin se herättää sen rakkauden tunteen. Ja se on jännä juttu, silloin kun sä oot sen rakkauden tunteessa kää, niin kun sisällä, niin silloin on paljon helpompi myös ottaa ulkopäistä rakkautta vastaan. Ajatella sitten lisää rakkaudellisia ajatuksia, kun se toinen sanoo, että mä rakastan Suomessa, niin että no, ehkä se rakastaakin mua ja siitä tulee <laughs> suuremmat rakkauden tunteet. Mutta toivotan teille aivan ihanaa ja rakkaudellista päivää. Ja toivon, että pääsitte kokemaan mahdollisimman paljon rakkaudellisia tunteita. Ja mä voin sanoa, että mä rakastan sua katsojani. Moikka!